noina ja ihan kaikkea muuta, joka kirjoittaa tätä meidän elämämme tarinaa. Se on ihan perinteisellä ympäritekniikalla ja nämä kankaat on valinnut, kun mulla on semmoinen on pyrkinyt saamaan Pettalan, niin pitää kuitenkin semmoisen Suomesta, mutta asun maaseudulla. Mä oon kertonut äidin lempivärejä ja tehtiin korttia. Sitten tein yhden. So, well, actually, those little things that you see are a drug that I have to, have with me every single day.